Haluaisin, että kysyisin. Mä oon Erika, hauska tavata. Joo, mutta sä saat sen vähän isompana. Milen! Älä mieti! Pyydänkö Jimin? No otas vähän rohkaisua. Yön kuningatar, kun puhkeaa kukkaan kerran. Jos sielusi löydän, enää antaa. Ja hyvän kaverin kainaloon mä työnnän piiloten terveisen pään. Mun isä lähetti viestin. Mäkin saan jo lokaa niskaan tuolla kirjoituksissa. Toisena vuorossa Erika Wigman ja Cicciolina. Jos on elänyt kuin Cicciolina. Pistettä, mikä tarkoittaa, että Axel Kankaanranta on voittanut UMK:n ja on Suomen seuraava Euroviisu-edustaja. Erika Wigman! Teistä on niin synnitön ja kunnollinen ilman häpeää. Oi kuinka helposti sääliä jaetaan, silmät aukee ja vapaudut. Sen minkä eilen jo suuhunsa söi, antaisit armoa ja syliäsi sun. Edustuspaikka Baselissa. Nyt tsemppiä. Täältä tulee Erika Wigman. Ihkomme! Kolme pistettä, mikä tarkoittaa, että Erika Wigman on UMK:n voittaja ja Suomen seuraava Euroviisu-edustaja. Also performing in the final is Finland! 12 points from Austria go to Finland. Finland, 12 points! La Finlande, 12 points! Finland, points are coming towards you, but how many of them? Finland, from the audience, you are getting 108 points!